On hämmästyttävää, miten väärillä väitteillä vasemmisto-oppositio ja ammattiyhdistysliike vastustavat työmarkkinauudistuksia ja sosiaaliuudistuksia sekä lietsovat lakkoja ja muita työtaistelutoimia tilanteessa, kun Suomen talous ei ole kasvanut 16 vuoteen. 4 kysymystä. Tarvitsemmeko työmarkkinauudistuksia, jotta Suomen talous kasvaisi ja kilpailukyky paranisi? Kyllä. Joudummeko leikkaamaan menoja, jos joka 8. menoeuro on velkarahaa? Kyllä. Joudummeko me korottamaan veroja, jotta saamme talous tasapainoon? Kyllä. Onko tarvetta puuttumaan lainsäädännön kautta poliittisiin lakkoihin, huom. Poliittisiin lakkoihin, joiden tavoitteena on horjuttaa meidän poliittista järjestelmää? Kyllä on.